Arvoisa seminaariväki, olemme tulleet näiden seminaaripäivien jälleen yhteen kohokohtaan. On aika nimetä vuoden sovittelija. Mitä sovittelijalta yleensä vaaditaan? Vaaditaan aika paljon. Ihmisyyttä, inhimillisyyttä, ihmisläheisyyttä, empatiaa, sympatiaa, toisten huomioon ottamista, vuorovaikutustaitoja. Valtava pitkä lista, jos niitä oikein rupeaa listaamaan. Tänä vuonna vuoden sovittelija ehdottajan puolesta on esimerkillisesti perusteltu loistavasti itse asiassa. On ilo tänä vuonna nimetä vuoden sovittelija niillä taustoilla, mitä hänellä on. Jospa me kaikki olisimme samanlaisia ja siihen päätyisimme sovitteluurallamme jossain vaiheessa, niin se olisi ihan tilanne. Vuoden sovittelija täytyy olla myöskin muutakin kuin sovittelija. Täytyy olla tietysti kokemusta ja näkemystä. Ja niin kuin sanoin aikaisemmin, niin toisten huomioon ottamista. Tänä vuonna kaikista ehdotuksista niin ykköseksi selvin perustein on nimetty henkilö, ei Liisa koitakaan. Vuoden sovittelijaksi 2017 on nimetty henkilö Pirkanmaalta, Ilse Solismaa. Saanko pyytää? Jatkan vielä sen verran, että haluan kiittää Suomen sovittelun tuen puolesta järjestäjänä niin Helsingin kaupunkia, sovittelutoimea. Jos saan pyytää Lasse tänne, niin tuota. Tämä keraaminen vene juontaa Vantaan sovittelijoiden alkutaipaleelle, kun heidän yhdistyksensä aloitti toiminnan. He ottivat symboliksi tämmöisen veneen, josta on sitten tehty tämmöinen keraaminen malli, joka on hyvin kaunis muisto ja näin poispäin. Ja nyt haluan Helsingin kaupungin sovittelutoimea kiittää tällä samalla veneellä. Tosin siitä on masto poikki. Mutta se tarkoittaa sitä, että se on kyllä vahinko, mutta joka tapauksessa olkoon se symbolimoisi sitä, että yhteistyötä ja rakentamista riittää. Ja hän saa kyllä purjeetkin. Todella kiitoksia tästä kahden päivän seminaarijärjestelyistä Helsingin sovittelutoimelle. Sitten, onko täällä Mari paikalla?
Ei näy Maria. Maria haetaan. Lähti hakemaan. Sieltä tulee. Ja edelleen Suomen sovittelun tuen puolesta haluamme kiittää THL yhteistyöstä tämän seminaarin järjestämisessä ja ennen kaikkea myöskin Maria. Olet pistänyt tähän paljon panosta. Ja näin ollen Vantaan alkulähteeltä oleva symboli. Ole hyvä. Yeah. Ja sitten viimeiseksi on ilo ilmoittaa Suomen sovittelun tuen hallituksen esityksestä Suomen sovittelun vuosikokous on päättänyt kutsua kunniajäseneksi Liisa Hoppe. Kaksi seminaaria vuosien kokemus sovittelusta. Onnittelen.